Tervetuloa kaikille. Tässä on ajoterveystarkastuksen ja C-lausunnon dokumentaatiopohjainen lisäselvitys. Eli haluaisin näyttää ajaksen kautta, miten voitte käyttää meidän dokumentaatiopohjat ja minkälaisia tärkeitä asioita löytyvät tässä. Eli potilastietojärjestelmän pohjassa tarkistetaan LAJOS-testi-niminen potilaan uusi vastaanottokäynti. Ensin hän tuli laajennettu ajoterveystarkastukseen. Eli tässä avataan potilaan tiedot. Ja tässä voitte laittaa lisäkäynti. Tässä tapauksessa hoitajan ajokorttikohde. Lisämerkintä. Tässä punaisella kirjoitettu, että kantasivulle tämä ei olisi näkyvissä. Se muuten osittain potilastietoturva näkökulmasta tärkeä ja hyvä. No, sitten esitiedot. Ikä. Ihan selvä, että mitä kirjoitetaan siihen. Perussairaudet. Perussairaudet riville, kuin teille ei ole kantasivun tarkastusmahdollisuus, niin täytyy kirjoittaa, mitä asiakas ilmoittaa perussairauksista. Testilajoksilla muuten on verenpainetauti, ja siihen käyttää lääkettäkin. Amlodipin 10 mg kerran päivässä ja Nebivolol 5 mg kerran päivässä. Ajokorttiluokat. Tässä tapauksessa täytyy kirjoittaa ajokorttiluokat, mitä on ajokortin alapuolella vasemmalla merkitty. Tavallisesti ikäihmisille A ja B kortti on voimassa, mutta voi olla eri luokat merkitä siihen niin kuin ajokortissa näkyy. Seuraava tärkeä kysymys, oliko viime vuoden aikana poikkeava neurologisia oireita? Tarkoitan voimakas tai pitkäkestoinen päänsärky, näköhäiriö, näkökenttäpuutoksia, kaksoiskuvia, puheentulohäiriö, puolihalvaus, tajuttomuuskohtaus tai epilepsia. Asiakkaan näkökulmasta se on hyvä, jos ilmoittaa, että ei. Tietysti, jos totuus on, että kyllä, sitten ajokortin myöntäminen olisi pikkasen monimutkaisempi. Oliko tehty ajokielto vaikka poliisin tai toisaalta lääkärin puolelta? Se tarkoittaa, että poliisi voi ottaa ajokorttia pois, jos asiakas ajanut autoa humalassa tai oli sellaista tilanne, että poliisi ottanut ajokorttia pois. Lääkäri poistaa ajo-oikeutta joskus vain määräaikaisesti, esimerkiksi tiekohtauksien jälkeen. No, seuraava kysymys. Oliko auton ajaminen sujunut hyvin? Tälläkin
kaksi optio on kyllä tai ei. No tietysti kaikki itse sanoo, että kyllä, mutta jos jostain syystä ei, sekin merkittävä. Onko asiakas osallistunut kolarissa viime 3 vuoden aikana? Tälläkin kirjoitetaan, että kyllä, jos oli joku tapahtuma, mutta jos ei, sitten ei. Sitten menemme eteenpäin statuskirjaukseen. Oikein tärkeää, että onko keskustelun perusteella kognitio minkälaista, eli jos asiakas on sekava, sitten tässä täytyy merkittää, tietysti se on subjektiivinen asia, että onko sinun mielestäsi asiakas puhuu sujuvasti, normaalisti, onko mitään keskustelun perusteella, onko mitään kognitiohäiriön epäily, onko mieliala minkälaista. No tässä tapauksessa kyllä voi olla muutama optio. Tavallisesti se on tasapainossa ja testilajoksillakin tasapainossa oleva mieliala. Mutta se voi olla alentunut, masentunut, depressoitunut, mutta voi olla ekstrovertoinen, YMS, mutta tässä tapauksessa tasapainossa. Kellotaulu. No, täällä kirjoitetaan, mitä kellotaulutestissä suoritettu ja muistitestissä eli Minimental testissä suoritettu tulos kirjoitettava täällä. Eli maksimipiste kellotaulutestissä 6 ja merkitään mitä potilas suorittanut. Minimental testissä kirjoitetaan mitä potilas suorittanut ja täällä on kokonaispisteet. Näkö ilman laseja, oikea silmä, mitä ei test ohjelma ilmoittanut. Ja tässä ensin ilman laseja ja sen jälkeen lasien korjattuna. Tietysti jos asiakas käyttää piilolinsseja, sitten sekin huomioidaan ja kirjoitan tänne dokumentaatioon. Sitten näkökenttä sormiperimetrialla niin kuin koulutuksessa vaimon kanssa näytetty suoritetaan näkökenttätutkimus. Se on ihan karkea tutkimus, mutta suuren piirtein se on tärkeää, että näkökentän periferiassa huomaako asiakas liikkumista. Jos huomaa, sitten voimme kirjoittaa, että se on normaali. Onko karsastus, onko tai ei. Sitten seuraava kohde on mimika. Mimika voi olla symmetrinen tai epäsymmetrinen. Se riippuu, että oliko asiakkaalla aiemmin mitään aivotapahtuma tai perifeerinen hermotapahtuma, niin voi olla, että suu tai silmät eivät liiku symmetrisesti. Se merkitään tänne. Raajojen liikkeet, ovatko ne symmetriset tai onko mitään halvaus tai liikerajoitus. Sorminenäkoe. Jos sorminenäkoessa suljettu silmälle pystyasennossa onnistuu koskettaa nenänpää molemmalla kädellä tai etusormella, sitten se on normaali. Tietysti jos ei, sitten voimme sanoa, että epätarkka. Romberg pystyasennossa suljetulla silmällä, kädet vaakasuoran asti nostettuna, tai se pysyy
suorana tai kaatuu oikealla vasemmalle taakse tai eteenpäin. Onko mitään muu poikkeava neurologinen löydös, eli ikäihmisillä voi esiintyä pieni vapina, vaikka essentiaalinen tremori, voi olla nielemishäiriö, puheentulo-ongelma tai mitä vaan tällä kirjoitetaan, jos on. Sitten seuraava alue, hengitys. Tässä merkitään, jos asiakkaalla on ihan selvästi ilman mitään tutkimuslaiteilla näkyvä hengitysvaikeuksia, voimakas dyspnoe, tahypnoe, eli liian vaikeasti tai liian nopeasti ottaa henkeä. Eli tässä voi olla, että hengitys on vapaa, ei hengitysvaikeuksia tai jonkunlaista hengitysvaikeus on. Happisaturaatio huoneilmassa, mitataan happisaturaatiota, mutta itse asiassa tässä tapauksessa happisaturaation mittaus mieluummin kirsikkakakun päälle tai koska liian paljon merkitystä ei ole, jos esimerkiksi COPD-potilaan happisaturaatio 88%, hän on muuten tasapainossa. Verenpaine mitataan ja kirjoitetaan tänne. Ja syketasokin kirjoitetaan tässä. Tiedustellaan, onko asiakkaalle levossa rintakipu ja toivottavasti ei ole. Ja merkittävä alarajaturvotus, onko tai ei ole. Jos on, sitten onko se symmetrinen turvotus tai onko mitään muu, onko symmetrinen tai epäsymmetrinen, onko se vanha tai uusi turvotus. Joo, sitten seuraava kohde. Liikkuminen onnistuu ilman apuvälineitä tai jos asiakas käyttää mitään apuvälineitä, se sitten merkitään siihen, että liikuminen onnistuu esimerkiksi pyörätuolilla. Pään kääntäminen onnistuu molemmalla puolella hyvin ja tässä merkitään, onko asiakkaalla merkittäviä tuleskipuja. Katsotaan muuten videoyhteydessä, onko muuten se on ajoterveystarkastuksen näkökulmasta tärkeää, että minkälaista tuleskipuja on, ja sitten tutkitaan hieman tarkemmin. Kuin olet valmis, sitten tallennat luonnos ja se näkyy minulle. Tallennetaan sitten tätä luonnos ja sulje ja liitteenä sen jälkeen voit ladata tiedostoja, skannattuja dokumentaatiota muistitestistä ja potilaan ansiosta täytetty lomakkeista. Kun se on valmis, sitten tallenna ja voit ota yhteyttä ja jatketaan minun kanssa jatkotutkimukset. Ja sitten, mikä on tehtävä, jos asiakas varannut aikaa C-lausunnon hakemisen varten? Sitten ei muuta, vain menemme tänne. Testillä, jos on sama potilas ja menemme täällä hoitaja C-lausunto. Tässä C-lausuntopohjassa on samoja ja pikkasen erilaisia kysymyksiä myös niin kuin ajoterveystarkastuksessa. Ensimmäinen on ikä,
täytettävä. Seuraava on perussairaudet, niin kuin asiakas ilmoittaa, että minkälaista perussairauksia on. Tietysti hyvin mahdollista, että tämä alue olisi paljon laajempi kuin alla oleva toimintakyvyn vaikuttavat sairaudet, koska voi olla, että potilaalla on voimakas polvinivelrikko ja verenpainetauti. Polvinivelrikko vaikuttaa hänen toimintakykyyn, mutta perussairaus on verenpainetautikin, joka tässä tapauksessa ei vaikuttaa toimintakykyyn merkittävästi. Nykylääkitys, mitä asiakas käyttää säännöllisesti. Sitten tosi tärkeä osa, että missä ja kenen kanssa asiakas asuu. Kuin Kela päättää niistä hoitotuesta, se aina huomattu, että onko asiakas tai asuuko asiakas omakotitalossa, jos asuu omakotitalossa, asuuko yksin tai onko hänelle esimerkiksi epävirallinen avustaja, vaimo, lapset, en tiedä. Jos kerrostalossa asuu, sitten tosi tärkeää, että onko hän tai asuuko hän ensimmäisessä, toisessa tai missä kerroksessa ja onko se hissitalo esimerkiksi, jos asiakas asuu kolmaksella kerroksella ja hissi ei ole, sitten tulesongelma voi vaikuttaa hänen toimintakyvyn merkittävästi. Kyllä asiakas voi asua hoitolaitoksessakin, mutta dokumentaatiossa kaikki asumisen liittyviä informaatiota tarvitsee kirjoittaa tänne dokumentaatioon. Sitten toimintakyvyn vaikuttavat sairaudet tärkeysjärjestyksessä. Tässä tapauksessa kyllä voi olla, että asiakkaalla on enemmän toimintakyvyn vaikuttava sairaus, esimerkiksi jos asiakas on sokea ja sen rinnalle hänellä on dementiakin. Molemmat voivat vaikuttaa toimintakykyyn. Tässä tapauksessa en tiedä kumpi on tärkeämpi, mutta molemmat sairaudet merkitään tänne. Ja tietysti jos hänellä on tasapainossa oleva ja hyvin hoidettu verenpainetauti, tässä kohteessa ei tarvitse merkitä. Onko toimintakyky heikentynyt yhtäjaksoisesti vähintään vuoden aikana? Eli tähän tarvitsee kirjoittaa kyllä, koska itse asiassa sen takia olet kutsuttu paikalleen, että asiakkaan toimintakyky on heikentynyt, mutta se on tärkeämpi kysymys, että mistä alkaen, ja siihen ihan vuosiaika kirjoitetaan, eli asiakkaan toimintakyky heikentynyt vuosi 2021 alkaen aivoveren vuodon jälkeen esimerkiksi. Rajoittaako sairaus tai vamma jokapäiväistä elämää ja mistä alkaen, niin kuin äskenkin sanoin. Sairauden alkuvaiheet ja kehitys, milloin asetettu diagnoosi, minkälaista tutkimus ja tai hoito tehty. Asiakas ihan hyvin tietää tai asiakkaan omainen, että milloin diagnostisoitu hänen ongelma ja missä asetettu diagnoosi keskussairaalassa, neurologilla tai missä vaan. Nämä tiedot kirjoitetaan tänne. Nykyoireet. Nykyoireet sen verran tärkeitä, että meidän täytyy antaa selitystä Kelan suuntaan, että minkälaista tilanne on, mikä on
on häirittävin oire asiakkaalle. Esimerkiksi tässä voi olla muistiongelmia, tässä voi olla kipuja, sokeutta, mitä vaan. Status. Tällä merkitään paino ja pituus. Ei tarvitse ihan tuore punnituksia, vain asiakkaan ilmoituksen mukaan voitte täyttää tätä aluea. Sitten tämä seuraava alue käytetään silloin, jos asiakkaan toimintakyvyn heikentyminen on näköperäistä, eli silloin laitetaan näkötesti, jos haluaisimme näyttää, että asiakkaan näkö on huono. Muuten tämä voimme ihan poistaakin. Ja katsastustakin kyllä voimme poistaa. Karkea neurologinen status, niin kuin ajokortti asiassa. Hetkinen, suurennetaan tämä pikkasen. Ja sitten niin kuin perusvitaaliparametrit, happisaturaatio, verenpaine, syketaso, alarajaturvotus. Merkitään tässä, että onko liikkumisongelma, käyttääkö mitään apuvälineitä ja merkittävä tuleskipuja niin kuin ajoterveystarkastuksessa. Sen rinnalle psyykkinen tila ja muistikin arvioitava. Eli meille, tai en halua tekee mitään psyykkinen tilan testit, eli voimme tekee loppujen lopuksi BDI tai GAD-testit, mutta minun mielestäni ihan vain subjektiivisesti voimme kirjoittaa, että asiakkaalla mieliala tasapainossa tai alentunut. Tarvittaessa voimme suorittaa lisätestiä, mutta se ei ihan ykköskysymys. Kognition tai dementian arviointi, niin subjektiivisestikin kannattaa kirjoittaa, että keskustelun perusteella oliko kognitio minkälaista. Ja jos voimakas kognitiohäiriö epäily on tai asiakkaalla on dementiadiagnoosi, on sitten kellotaulu ja MMSE-testikin suoritettava. Seuraava alue on toimintakyky lomake. Eli toimintakyvyssä arvioidaan liikkuminen sisällä tai ulkona. Tietysti ei tarvitse tutkia, miten asiakas liikkuu ulkona, vain kysytte asiakkaalta, että tarviiko rollaattori, tarviiko pyörätuoli, tarviiko joku läsnä, joka auttaa liikkumista. Pukeutuminen, onnistuuko omatoimisesti tai tarviiko apua, ohjausta. Henkilökohtainen hygienia, peseytyminen, vessatoimeet, virtsan tai ulosteen pidätyskyky. Sekin tosi tärkeä kysymys tässä tapauksessa, niin asiakkaan ilmoituksen mukaan täytetään tämä osa, että onnistuuko itsenäisesti, onko hänellä mitään vaippakäytössä, auttaako hänelle joku tässä henkilökohtaisessa hygienia-asioissa. Seuraava rivi on ruokailu ja ruoanlaitto. Tavallinen asiakkaan ruokailu onnistuu itsenäisestikin hyvin, mutta ruoanlaitto voi olla, että se ei ihan onnistu. Esimerkiksi saa valmisruokaa ruokapalvelusta tai omaisilta.
Tietysti ruokailukin voi olla rajoitettu, niin täytyy syöttää hänet, mutta se on harvinaisempi. Vuorovaikutus toisten ihmisten kanssa. Itsekin voit arvioida, että miten se onnistuu, niin vastaanottokäynnin tai kotikäynnin yhteydessä. Omista asioista huolehtiminen, asioiden muistaminen, näkeminen, kuuleminen. Tässä tapauksessa kysytään asiakkaalta, onko kauppa tai pankkiasiat tai muu asiat, onnistuuko hoitaa itsenäisesti tai tarviiko sinne jotain apua. Lääkkeiden ottaminen, sairaanhoito, happirikastin, dialyysihoito, muu. Tavallisen potilaan ongelma, että lääkkeiden ottaminen onnistuu vain silloin, jos lääke on dosetissa tai annosjakelupussissa, mutta täytyy laittaa merkintä siihen, että jos asiakkaalla on vain tarkistettava, onko ottanut lääkettä tai ei. No tietysti voi olla, että sen rinnalle jonkinlaista säännöllinen sairaanhoito tarvitsee tai dialyysihoito myös. Siivousvaatehuolto, asiointi kodin ulkopuolella. Tavallinen vastaus, että asiakkaalla tarvitsee siivouspalvelu, jos hän ei pysty tekemään siivousta itsenäisesti. Omaiset huolehtivat vaatehuollosta yms. Sitten apuvälineet ja hoitotarvikkeet. Tässä merkitään käytössä olevat apuvälineet, pyörätuoli, asiakas pääsee itse tai pyörätuoli autettavana, rollaattori, kyynärkainalosauvat, ja nämä ovat tärkein, mutta sen rinnalle kyllä mainittava, onko kuulokoje, silmälasit, tekohampaat, onko henkilönosturi käytössä, onko mitään suihkutuoli tai korostettu vessaistuin tai joku muu apuväline käytössä. Kun olet valmis, sitten ei muuta, vain laita tallenna luonnos, sulje ja ilmoitat minulle, että olet valmis, ja teemme videoyhteyden kautta jatkot. Kiitos sinun ajasta ja mukavaa työtä. Moi moi!